Koska kartta on se tärkein juttu suunnistajalle, niin sitä kannattaa myös vähän suojella. Eli karttamuovi on sitä varten, että se suojaa sitten sateisella säällä karttaa kastumasta, ja jos tulee vähän kompuroitua, niin siihen ei tule niin helposti reikiäkään. Silloin on vähän helpompi suunnistaa. Kilpailussa muovi on yleensä kartan päällä automaattisesti, mutta kuntorasteille kannattaa ottaa ihan oma mukaan.